Tervetuloa moottoriurheilun pariin. Ralli, rata, RR, jokamiesluokka, motocross, speedway, drag race, moottoriveneet. Siinä lajit, jotka ovat herättäneet katsojien kiinnostuksen eri puolilla maailmaa. Suomalaiset ralliajajat ovat maailman kuuluja. Moni nuori havittelee lajista ammattia, mutta lisäksi on satoja, jopa tuhansia, jotka ovat ottaneet lajin harrastukseksi. Mutta vaikka moottoriurheilua vain harrastaisi, kuluu rahaa, ja yhä enemmän sitä kuluu, kun liitytään kattokerhoon, ja niitä liittyjiä riittää tällä kasetilla. We'll be right back.
Motocrossissa on suomalaisajien nimin taattua laatua, onhan meillä myös lajin moninkertainen maailmanmestari Heikki Mikkola.
Eräs katsoja ystävällisimmistä autourheilumuodoista on eittämättä jokamiehen luokka. Autot ovat 3500 markan arvoisia ja ne on myös myytävä kisan jälkeen sillä rahalla, mikäli ostohalukkuutta löytyy. Tällä systeemillä saadaan autojen tehot ja ominaisuudet pidettyä tasa-arvoisina. Kilpailumuoto keksittiin vuonna 1973, jolloin ajettiin jäsenten välisiä kisoja tosi romuautoilla Vaasassa, Porissa ja Seinäjoella. Vuonna 1978 mukaan tuli myös autourheiluliitto, jolloin laadittiin säännöt. Viivalle asettuu yhtä aikaa 4-10 autoon radan leveydestä riippuen. Yhteislähdöllä ajetaan muutama kierros pudotustyyliin kuitenkin niin, että jokaisella kilpailijalla on mahdollisuus toisessa erässä parantaa sijoitustaan päästäkseen jatkoon. Tapahtuma huipentuu finaaleihin, jolloin mukana ovat alkuerien nopeimmat. Tönimisiä, ulosajoja ja kattokerhon jäsenyyksiä syntyy poikkeuksetta joka kilpailussa, joita on eri puolilla Suomea joka viikonloppu. Lajin harrastajia on useita tuhansia, joukossa myös huimapäisiä naisia. Suurimmaksi kustannukseksi tulevat matkat, joten lajia voi hyvällä syyllä sanoa joka miehen luokaksi.
Veneilyssä suomalaiset menestyvät paitsi ajajina myös valmistajina. Lajin kuninkuusluokassa Formula 1:ssä on vasta yksi suomalainen, Arno Häkkinen, mukana. Tuloksia syntyy hänen osaltaan tulevaisuudessa. Tehtaan tekemä 2,8-litrainen alun perin tuonne radalle 935 autoon tehty moottori. Ja siitä on 1,4 ahtopaineella jarruttu 714 hevosvoimaa. Ja se on ihan perustaltaan niin kuin normaali Porsche 6-silinterinen ilmajäähdytteinen moottori. Kahdella ahtimella varustettu ja välijäähdyttimellä ja ilmavoimilla koelentäjä. Piippo on kehittänyt ton siiven mallin, eli se on suunniteltu tuommoiselle johonkin 100-130 nopeuteen, että se toimii parhaiten siinä. Nämä kaksi ruuvia tässä niin kuin apumiehen puolella, niin ne on ahtopainesäätöruuveja. Niitä on sen takia kaksi, että ne on tuollaisella sähkönapilla kytketty niin kuin toisiinsa tai tavallaan erikseen. Et mä voin säätää toiseen niin kuin lähtöpaineen, eli startissa käytetään vähän korkeampaa painetta ja sitten napista saadaan muutettua se sitten normaali ajopaineille.